the first 7 seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra Formentor e-hybrid. Tervetuloa takaisin tänne Finnish Padel Tourin kolmanteen osakilpailuun Kuopioon. Ja nyt saadaan studioon mies komeutta Savosta. No oi, kiitos. Janne Vuorinen. Mukava olla taas täällä tänään. Tervetuloa. Mites meni omat pelit tänä viikonloppuna? Syvää huokausta. No, hävittiin Manner Varikselle kolmen erän tiebreakissa. Seiskanille missä tiebreakki ja alakaavion kautta. Äsken se voitettiin alakaavio tossa noin, mutta ei se paljon mieltä lämmitä. No, mutta se oli teillä tiukka vääntö. Se oli hyvä peli. Et siitä jäi kuitenkin reppuun paljon, mutta onko Janne tietoinen tästä? Täällähän pelataan, tästä sä oot tietoinen. Eli täällähän pelataan VPT-paikasta. Eli kyllä. Jos suomalainen pari voittaa turnauksen, niin kyllä. Saa paikan Tampereella pelattavaan VPT-turnaukseen. Mulla on täällä nyt viime hetken tietoa. No. Mä tästä joudun vähän lunttaa paperista, mutta turnaushan pelataan siis 26.–3.9. ja pääsarja pelataan 29.8.–3.9. Ja sinne ilmeisesti 2 suomalaista saa villikortti, oliko näin? 2 suomalaisparia. Joo, pääsarjaa saa 2 paikkaa. Se on aika kova. On. Onko sulla muuten tästä tapahtumasta tietoa, mitä kaikkea se pitää sisällään? Mä voin sulle vähän täältä... Ei, no, minun ei tarvitse lutata tuohon noin. Siis karsintaanhan saa miettiä, miten monta itse villikorttia voi saada, mutta minun että 6 paria Suomesta saa villikortin karsintaan. Tämä ihan varmaan ei ole, mutta ainakin mitä muita Euroopan kesää katsonut, niin on ollut, että karsintaan on mahdollista saada sitten. Kyllä, kyllä. Ja sinne lipunmyynti on käynnissä ja on mennyt hyvin, mutta siellä löytyy VIP-paketteja. Joo. Ootko ottanut semmoisen jo? No itse asiassa on saanut kutsun. Joo. Sanotaan näin, että Naficon, joka on myöskin täällä kumppanina, niin on sielläkin mukana, niin on saanut kutsun sinne ja tuun varmasti katsomaan. Terveisiä Laineen Jussille, olen mukana. Kai kysyi, en ole vielä vastannut, nyt vastasi. Joo. Mutta siellä on sitten samaan aikaan siellä on myös isot messut ja paljon padel-toimijoita mukana, niin ehdottomasti kaikki padeliharrastajat. Siellä ei pelkästään siellä niin kuin parasta padelia ikinä Suomessa, että sinnehän tulee ihan kaikki. Kyllä, siis kun se on, kun viime kesänä se oli exhibition turnaus, mikä oli näytöstyyn, ja siellä ehkä sai jokin pelas väärää ruutua. Mutta hienoa, että saatu tämmöinen järjestetty, vielä kun on uusi halli, mikä on rakennettu ihan vaan padel-tapahtumia ja kisoja varten, niin semmoista ei Euroopassa muuten löydykään. Padel One Arena. Ja siellä on tosiaan... Kuinka paljon sinne mahtuu? Tässä mä ihan suoraan, mutta eikö siellä ole useampi 3000? Olisiko 3000 mahtunut siihen pääkentän ympärille? Joo, ja siellä on sitten VIP-loungeja, VIP-ravintoloita ja 400-paikkainen terassi. Sieltäkin mut saattaa löytää. Mie luulen, se on varmaa, siellä eturivistä siellä, jos vähänkään edusmerkit pitää kutisa. No joo, näin mä uskon, mutta siis... Menkää, lähtikää kaikki sinne tosiaan Tampereelle katsoa viikon verran, ensin karsintoja ja sitten tosiaan... Tänään mahdollisesti voi 2 paikkaa tulla sinne, eli jos Saana ja Ella voittaa, eli suomalaispari pitää olla, ei saa olla, niin kuin tänään on ulkomaalaispari vastassa finaalissa, eli jos he voittaa, niin paikka ei mene, mutta jos Ella ja Sanna voittaa, niin he saavat, ja toinen on sitten Saska ja Pyry, jos he voittaa finaalin, niin saavat suoran paikan 16 joukkoon, mikä on... Niin. Ehkä omaa taas spekulointia, mutta voisi kuvitella, että vaikka molemmat parit häviäisi, ja suomalaiset parit, niin on todella ihme, jos he ei muuten saa sitä... villiä korttia, jonka sitten. Mutta totta kai tämä nyt on, ei koskaan voi tietää. Toi, herra Vuorinen, toi kuulosti siltä, että vähän skeptinen, että se voisi joku muukin saada sen suoraan. Niin kuin esimerkiksi sinä. No se olisi vähän villimpi kortti sitten jo tuota. Että kyllä se, jotka tällä hetkellä Suomessa määrätään panelin tahden, niin kyllä heidät pitäisi nähdä sillä tuota. Ja todennäköisesti tulee sillä olekin, mutta se, että tänähän se oli ihan avoin kaikille. Kyllä. Eli jos te olisitte hoitanut turnauksen, niin te olisitte ollut siellä. Kyllä, ja hienoa, että se on tehty avoimesti tälleen näin tuota. Ja sitten varsinkin just oli se, että ettei ulkomaalainen voi olla siinä toinen, koska muuta olisi voinut just olla näin, että joku olisi ostanut itsellensä hyvän parin tänne näin. Sitten mä olin miettinyt sitä, mutta sitten kun se tuli se, niin mä joudun tulemaan studioon. Joo. Mutta joo, meillä on nyt noin vartti naisten finaali alkuun. Ja tiedät varmaan parit, ketä siellä on tulossa. Siellähän on kyllä. Ella ja Saana palaa pitkästä aikaa. Kyllä.
Ella, miltä näyttänyt Ella Sillanpää, joka on vasta tullut äidiksi? Kyllä, onnittelut siitä vielä kerran tuota. Kyllä, tänään päästään onnittelekin häntä varmaan pelaajahaastattelussa, mutta ootko nähnyt, miltä peli näyttää? No, en itse muutaman geemin vaan nähnyt, kun itse pitänyt kentällä olla, mutta tuota, näyttää, ettei olisi ollut ollenkaan taukoa tässä välissä tuota. Nyt täällä alkaa pieni tauko, niin me käydään mainoksilla, niin palataan kohta. Ja 10 minuuttia naisten finaalin alkuun ja mennään suoraan pelaajahaastatteluun ja tänne saadaan Saana Saarteinen ja Ella Sillanpää. Tervetuloa takaisin, Ella. Kiitos. Sä oot nyt saanut lapsen maailmaan. Kerropa meille, milloin tämmönen iloinen perhetapahtuma oli? Joo, eli 9.4. meidän tytär Lilja syntyi. Ja on ollut kyllä hieno nähdä, että siis kaikki meni tosi hyvin ja näin piankin pääsen takaisin jo peleihin. Niin on ollut kyllä kiva. Joo, ja mä oon huomannut, että te olette hoitanut hyvin tämän lastenhoidon, että pitää ilmeisesti aina voittaa kahdessa erässä, että toinenkin ehtii lämmittelemään, kun te olette miehen kanssa vaihdellut koko ajan noita vuoroja. Joo, ja sitten se on ollut hyvä, että Saanan äiti on ollut täällä paikalla kanssa, niin sitten kun on vähän on mennyt pelit päällekkäin, niin sitten aina Tarja on ollut siellä backup-plääninä. No mahtavaa, että otetaan nopeasti päästä takaisin peleihin. Miten teillä on Saana yhteispeli lähtenyt pienen breikin jälkeen käyntiin? Siis erinomaisesti lähtenyt. Me ei olla paljon ehditty treenaa. 4 kertaa käytiin pelaamassa treenipelitä, tultiin tänne, niin siinä tietenkin ei ehditty kauan, mutta tosi hyvin on mennyt, niin hieno nähdä, että kulkee vielä ihan hyvin. Oletteko te ehtineet katsoa ollenkaan Martina Minetti ja hänen parinsa peliä? Miten argentinalainen pelaa? Hän on aika kova smässäämään, sanotaan näin. Oletteko ehtineet seuraa? Ei olla ehditty, mutta on kuultu kyllä, että pelaa myös vähän eri lailla, että varmaan enemmän sitten niinku padelia, mitä ulkomailla pelataan, että kiva nähdä sitten, miten se. Joo, hän on semmoinen rauhoittava voima, jutteli just Martinalle. Martina sanoi, että joo, siinä ei tarvii hosua, että tietää, että sieltä ei tule mitään tyhmiä lyöntejä, vaan pelaa rauhallisesti ja fiksusti ja sitten tarvittaessa laittaa myös vauhtia palloon, kyllä. Mutta mä jo vähän povasin heitä suosikiksi, mitäs mieltä te olette? Oli aika vakuuttava heidän välierä, mä veikkaan, että olette eri mieltä. Joo, no paha kyllä sanoa, kun ei olla tosiaan nähty heidän pelaavan, että, mutta saa nähdä. Niin, sit kohta sen näkee. Selvä, mutta tsemppiä matsiin. Katsotaan, ratkaiskaa kentällä, eikä täällä studiossa niitä pelejä. Joo, kiitos. Kiitos. Ja sitten mennään ilmeisesti suoraan sitten toisen finaaliparin haastatteluun, eli tänne tulee Jessica Brys ja Martina Minetti. No niin. Tervetuloa. Moi. Ola, moi. Mikäs fiilis ennen finaalia? Oletteko te luonut jo strategian, miten kaadetaan voittamattomat Saarteinen ja Sillanpäin? No ei me sen enempää, että omaa peliä lähdetään pelaamaan ja uskotaan se vievän pitkälle. Joo, tässä mä kysynkin jo Ellalta ja Saanalta, että mä teitä povasin suosikiksi ja he ei kiistänyt sitä. Ne sanoi, että ei me ole nähnyt teidän peliä, niin vaikea sanoa, mutta mä luulen eka kertaa, niin he on niinku oikeasti lähtee vähän alta vastaan. Koetteko samalla tavalla? Että no en mä niitä koskaan ole voittanut, että en mä koe, että siinä mitenkään niinku selkeä semmoinen asetelma on. Mutta itse luottamusta on meillä ja varmasti heilläkin. Katsotaan sitten tuo kentällä, mihin se vie. Okei. Mutta tsemppiä peliin. Mä en yritä nyt mun Portugalilla tehdä kysymyksiä tällä kertaa. Katsotaan kumpi voittaa. Yes. Ratkaiskaa kentällä. Hyvä. Yes. Kiitos. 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 No, mitä sä aistit siellä haastatteluissa? Kumpikaan nyt ei sanonut voittavansa vielä suoraansa. Niin, ehkä antaa just niiden tekojen kentällä vaan näyttää sitten se, että kumpi tänään voiton vie. Joo, mutta nyt on kyllä latausta on varmaan molemmilla. Nyt ei oikeasti ole mikään selkeä homma. Ei olekaan. Se on hieno nähdä, että näissä molemmat finaalit tulee olemaan. Että ei pysty etukäteen niin kuin kertoa, että kumpi voisi olla selkeä voittaja. Sitten mennään pelaajan esittelyyn. Se on
Asiantuntija Janne Vuorinen, kuten ruudussa näkyy. Hirveät paineet rupeaa tulemaan kyllä tämmöisen jälkeen. Ei. Mut joo, mielenkiintoinen, että argentinainen Jessica Brys, oliko 35-vuotias, kokenut, äärimmäisen rauhallinen, fiksu pelaaja. Ja sitten taas nuori nälkäinen Martina Minetti, joka viime kaudella kehittyi enemmän kuin kukaan muu, mun mielestä. Ootko samaa mieltä? Siis todella iso harppauksi otti kyllä viime vuonna. Totta kai treenimäärätkin nousi siihen, joten pitää tullakin, mutta kyllä siis ihan... Nyt tänäänkin pääsee pelaa vasenkätisen kanssa vielä tuota, niin se tulee vielä lisää maustetta tuohon. Vasenkätis ei koskaan liikaa tässä lajissa. Joo, sinä kuulut siihen harvinaiseen kyllä ryhmään. Mutta ei ollut niinku mitään ongelmia niinku keskipalloissa, että kumpi ne ottaa. Et siihen nähden, että oli kolmas tapahtuma niille toi välierä yhdessä, niin todella hyvin pelasi kyllä niinku joukkuina. Mutta nyt joutuu testiin sitten. Totta kai pari napsua tulee kovemmat vastata, niin nähdään, mitä tässä rupeaa tapahtuu. Et kummalle tulee enemmän palle. Voisi kuvitella, että enemmän tulee Marttilasolta, kun tiedetään, mitä tapahtuu sieltä tuota. Ei joudu se vasenkätisen kierteen kanssa tekemisiin silloin. Niin. Miten Marttila tulee kestää sitten sen paineen alle? Ja voisi taas kuvitella toisin perin, että kun Ellalla nyt pelimäärät on aika vähässä ollut Lilja syntymän jälkeen, niin voisi kuvitella, että 80% pallosta menee sinne Ella suuntaan. Niin sitten taas, että miten Ella jaksaa. Se paine alla sitten siinä. Niin, ja nyt kuitenkin Jessikakin joutuu eka kertaa nyt puntariin. Että ei niin, se ole kyllä näin kovaa joo painetta saanut. Et sitten kun tavallaan nyt on saanut rauhassa ottaa, mutta kun tulee vauhtia vähän lisää, niin siinä tulee sitten kiire. Tuleeko virheitä enemmän? Joo, mutta voisi kuvitella, että Argentiinassa joku muukin on sitä pallolle vauhtia laittanut aikoinaan. Niin, mutta... Luuletko näin? Totta, voisi kuvitella. Mutta aika jännä, että kun miettii, että tässä molemmissa finaaleissa on argentilainen vasenkätinen pelaaja, niin onko hän samaa profiilia lähtenyt etsimään? Niin kuin... Martina ja Max. Se on ollut kriteerit, kun on haettu paria, että pitää olla vasuria Argentiinasta. Ei huono vaihtoehto. Ei. Molemmilla toistaiseksi ainakin toiminut. Kyllä. Mitä sä, jos pitäisi vetoa lyödä, ja mehän voidaan lyödäkin vetoa, niin kumman puolesta sä odotinkin, löysit? Milloin tämä kysymys niin tulee. Joo. Niin. Saanan terassilla olut on panoksena ja saat valita. Minä olen lonkeromiehiä, mutta tota... No lonkerot. Joo, niin joo. Tuota... Niin lukujen kanssa. No, jos me ollaan eri mieltä voittajista, niin sitten riittää sekin. Okei. Okay. Jos saat Sana ja Ella vankkureissa, niin me saadaan siitä jo heti. No, minä haluan olla eri mieltä kuin siihen. Eli sä otat Sana ja Ella. Joo, niin... me otan Sana ja Ella. Ja... Voit sä sanoa vielä lukemat, sillä nyt ei ole niin merkitystä. Niin, ei ole niin. 7-5-6-3. Et suoraan kahdessa erässä. Joo. Se voi olla. Mä oon yleensä hävinnyt kaikki vedot. Et... Niin kyllä oot. Se on se... Nyt se ei sinänsä yllättäisi, mutta... No mä sanon 6-4-6-4 sitten. Minetti ja Brys. Mutta se, niin, se on se ihan, että miten Jessica pääsee peliin mukaan siinä, miten paljon pystyy niitä. Itse aika paljon kulma stoppareita käyttää, saa kikkiä ulos. On aika monipuolinen pelaaminen, mihin ei ehkä naista sarjassa totuttu vielä Suomen maalla niin usein. Joo. Et kääntelee paljon ritilään ja... No jännä nähdä. Miten paljon pääsee pallolle tänään? Joo, mutta siis pelisilmä ja semmoinen rauhallisuus on niinku aivan loistavalla tasolla. Kyllä. Et näyttää koko ajan, niinku monella pelaajalla on kiire tuolla. Näyttää helpolta. Niin, just näin. Mut kiva nähdä Ella takaisin kentillä kyllä. Sä oot sitä mieltä, että Ella tulee saamaan painetta enemmän? No jos itse olisin tuolla kentällä pelaamassa, lähtisin ehkä Ellan kokeilemaan vähän, että miten se Ella kestää paineen alla siinä. Jos pelimäärät on niin vähän, että ei varmaan ihan sama tatsi ole kuin silloin ennen raskautta siinä, niin ainakin lähtisin kokeilemaan sillä tavalla. Niin, tai sitten siinä voi olla, tiedäksä, tullut tietty rauhallisuus lapsen kautta. Nyt ei ole padeli ollut koko ajan se ykkösasia elämässä, niin se voi olla sitten, että sitten kentällä onkin yhtäkkiä vielä parempi. Niin, tarina ei kerro. Se selviää kohta. Ekaat kolme gameia tulee aika hyvin osoittaa tämän pelisuunnan. Todennäköisesti ei hirveästi yllätyksiä tule, että mihin suuntaan lähtee peliä viemään, mutta
olisi kyllä mielenkiintoista nähdä, että ei menisi ihan niin kuin me ollaan tässä mietitty. No joo, harvemmin se menee. Niin, pidetään yleensäkin jännityksessä niitä. Se on just näin. Lämmittelyt taitaa olla nyt ne paketissa. Ne on alta pois siinä. Ja. Ja kaikkien tosiaan, ketä linjoilla otti sille ISTV-ruudun kautta, niin mainitaan vielä kolmannen kerran, niin ladatkaa tämä appi, että sieltä löytyy kaikki padelista, padeliin tarvittavat tietot. Sieltä näkyy kilpailukalenterit, sieltä voi lisenssi ostaa, siellä löytyy uusimmat uutiset padelrintamalta ja niin edelleen. Ja padel rankingin löytyy. Mikä muuten on Janne Vuorisen ranking tällä hetkellä? 11. Mikä se on Ilkka Fali sinun padel ranking tällä hetkellä? En ole itse asiassa kattonut hetkeä, mutta alaspäin se menee. Pitäisikö meidän tarkistaa? Olisiko 8 jotain? Joo. 80 oli viimeksi, kun katsoin. En ole kisannut, niin siitä on varmaan vähän aikaa sitten. Sanotaan muutama. Ei, nyt on niin. No niin, nyt alkaa peli ja Saana Saarteinen syöttää. Sieltä illalta helppo virhe 0-15. No aika usein nämä ekat gameit tämmöistä, että vähän tunnustellaan ja tulee. Niin, ja paljon nykyään ehkä, että otetaan palautus, jos voitetaan arvonta, niin se. Oi, oi, oi. Se on jotenkin mun mielestä fiksua, koska jos se joskus se murto on niinku helpompi tehdä, niin kyllä se niinku eka niin, ja pääsee paineetta tavallaan siihen. Varmaan tilastollisesti eniten breikkejä tulee ensimmäisestä. Siellä rysi. Kolmella helpolla virheellä lähtee game liikkeelle. No joo, kyllä tämä niinku lähtee nyt tosiaan. No, tämä on tämä eka game aina tämmöistä asetelmien hakemista. Ja sieltäkin leveeksi lipsahti Minetille ja 40-15. Virheiden sävyttämä eka game. 1-0 Saarteinen sillanpää. Ei tässä ainakaan ekaa gamea näkyy, kenellekään niin erityistä palloa enempää laitettu siihen tuota. Ei kyllä, ihan tasaisesti siellä Minetti ja Bruce teki virheitä kyllä molemmat, ettei tuossa nyt ole vielä mitään syytäkään. Nyt rupeaa pikkuhiljaa yleensäkin löytää paikalle tänne näin. Joo, täällä rupeaa lehterit täyttymään. No varsinkin perjantainakin itse aika paljon oli tuolla kenttien laitamillakin seuraavassa tuota. Niin. On hienoa, kun sitten tullaan vähän pienemmille paikkakunnille, tuota, missä ehkä parilla kulttuuria vielä niin isossa osassa on, niin on erittäin kiva nähdä, että tulee paljon porukkaa paikalle muuten kuin pelaajiakin. Kyllä, kyllä. Ja Bryce syöttää. Hieno lyönti jalkoihin sinne. Kyllä siellä Ella Sillanpäällä edelleen noin samat aseet näyttäisi olevan. Ei mitään muutosta vanhaa. Hyvin suunta sinne suoraan päin ja ei mitään mahkuja ehtiä. Ei ollut kaukana, että siinä olisi Saarteinen ehtinyt. Hyvin lähti liikkeelle. Oli vähän liian laidassa. Tulisikohan linjaa lobbyin? Aika monta ruveta Marttia laittaa siihen. On ihana lyönti. Viiksusti pelasi. Kyllä, jakso rakentaa. Mutta siis kaikki nämä kolme pistettä, mitä tässä on ollut, niin on pyritty Marttinen nostaa linjaa, että joutuu työntämään Elalle vähän helpomman, niin sitten siitä pääsee painostaa tuota. Siinä oli kyllä kokemus puhu. Loistava mitta, loistava mitta. Ja 40-15. Tulisikohan taas linjan lobbyin palautuksen. Hyvä syö. No kyllä siellä Minetti enemmän palloa nyt on saanut tässä toisessa keissä. Niin pyrkii, totta kai siis lobbyin mittaan hyvältä viivalle on tippumassa, niin Marttinen ei pääse hyökkää vastaan, joutuu vähän niin kuin ohjaa pallon kenttään, niin joutuu vähän niin kuin puolustusasemiin sit siitä. Niin. 40-30.
Ihana kääntö, ai et. Siinä oli kyllä kaunis rannekääntö. No. Ja mukava pomppu vielä siihen kaupan päälle. Ja yhteen yhteen. Ella Sillanpää syöt. Okay. Wow. Uskomaton pelastus. Mitäs tosta sanot? Toivotaan erittäin hyvällä, kyllä valmiina siihen tuota. Ei ole enää saana, ellei ole valmiina, että se piste jatkuu enää siitä. Niin, joo. Siinä oltiin jo paketoitu pinna periaatteessa. Ei se kaukana ole, Marttina, te ei ollut tyytyväinen, mutta hyvä yritys ei, mun mielestä. Yllättävän vaikeaa Marttina yrittää noista lasin jälkeen. Et totta kai sitä helposti ehkä yli yrittää, jos saana ellei ole vasta, kun ei ole koskaan hävinnyt tuota. Niin. Nyt ei tarvii, nyt on semmoinen niin, pari. Juuri toi, näin, että et malttaa sen vaikka yhden niin enemmän. Juu. Totta kai se voi olla ottelu alkuhermostuneisuutta, mutta kuitenkin, että... Hyvä jättö. Siellä Ellalla lipsahti pitkäksi, mutta kyllä siinä myöskin... Mitä ounastelit, että Ella saattaa saada enemmän palloa, niin toistaiseksi on saanut. Niin, eiköhän tämä pelaa B-stä B-hän aika paljon tuota. Niin. 15.40, kolme murtopalloa. Nyt ollaan vähän ahtaalla omassa syöttövuorossa. Vähän on hakemista vielä, kumpikin pari tekee vielä virheitä. Ottelu on nuori vielä, niin... Hyvin liikkuu siinä minettipalloa. Nyt ehkä tuli keskipallosta, kumpi ottaa? Martti oli vähän lataamassa siihen. Niin tuota. Kyllä, niin sitten siinä ehkä vähän varovaisesti tuli sitten Jessica siihen ja virhe. Vielä on kaksi murtopalloa, 30-40. Se on kun kämmenet on molemmilla keskellä, niin näitä välillä käy. No, mutta se on rikkaus tähän lajiin. Ehdottomasti. Se on hieno kääntö. Nyt vähän tuo ylälyönti hakee Ella Sillanpäällä. Sieltä tuli murto yhteen kahteen. Tuossa voi ehkä näkyä siis pelaamattomuus. Sitten välttämättä nyt kun joutuu, että ei riitäkään ehkä semmoinen enää puolittainen sinne nurkkaan, vaan sitten joutuu oikeasti antaa sen paineen. Ei se helppoa. Niin, kyllä, kyllä. Se eka kerta oikeasti varmaan heilläkin on semmoinen olo, että nyt ei ole niin selkeä suosikkiasema, että nyt pitää niinku yrittää enemmän. Ja... Mutta se voi olla ihan hyvä tilannekin. Monesti siis se, että jos lähdet aina suosikkiaan melkein, että onko voitettavaa tarpeeksi tuolta. Niin, totta niin, kai. Kyllä. Motivaatiolle tekee hyvää. Kyllä. Ja sitähän ne on koko ajan toivoneetkin, että tulisi parempia haasteita ihan, koko ajan. Siis riittää siis hyvä tilanne heille, mitä enemmän meillä rupeaa täällä käymään niin kuin ulkomaalaisia pelaajia. Jos katsoo vaikka Ruotsi, siellä on paljon espanjalaisia pelaajia. Totta kai osahan valmentamassa sit siellä. Niin harvoin ruotsalainen pari voittaa enää tuota, niin viides pari tuuri osakilpailua. Ellei ole Rocafort ja toi Vasquez siellä, niin no nehän nyt on kestojyrät siellä. Kyllä, kyllä. Ja Suomessa ei vielä hirveästi ulkomaalaisia naisvalmentajia ole. Mä en tiedä ainakaan itse ketään. En miekään. Hyvin saa ritillä asti, erittäin vaikea. Ja siinä just nähdään, että Minetillä on hyvä isku, mutta jos lähtee ajossa liikkeelle, niin hyvin ehti niin kuin saarteinen hakemaan se ja sitten kääntyi siitä pallo. Kyllä. Olipa fiksu. Ai että, hyvin uskalti saattaa loppuun asti lyönnin ja sai tuommoisen sivulasin ensimmäinen. Ja just sopiva hiljainen ja tasa 15. Nyt oli upea pallo. Siinä molemmat oli, näytti jo ratkaisevan. Siinä on vähän sakkipeliä tuohon noin, että kumpi ajaa, kumpi ohjaa siinä. Niin.
Joo, se käänti monta kertaa pallon aikaa. 30-15. Taas turhan nopeasti ehkä haetaan. Joku 405 tommonen helpohko virhe tuommoista puolittaista paikasta. Mutta tosiaan se nyt näkee, että se Ella aika paljon kämmen puolelle pyrkii palloja ottaa tuohon, ei rystyllä päästä laskin, mutta Martina pyrkii painostamaan Ella rysty puolelle. Joo. Loistava piste. Oli todella hyvä ja hyvä maltti molemmilta. Kyllä, siis Martti ja Jessica oli koko pisteen ja verkon, parikymmentä lyöntiä, mutta kuitenkin malttavat odottaa sitä paikkaa. Sitten kun tuli rätkyn paikka, niin antaa soittaa vaan sit siitä. Joo, nyt Minetti ilmeisesti kuuli nämä sun ohjeet ja nyt maltto mielensä. Se jäi kyllä vähän huonoa tuuria oli siinä. Kiinni, joo. Mutta tuossa just kun Ella pelaa niin paljon ennen lassia, totta kai on hyvä tatsi, ei siinä mitään, mutta siitä on aika vaikea nostaa yli. Tulee aina samanlainen pallo, niin paine pysyy aika hyvin siellä Ellan rysty puolellakin. Ja kultainen pinna nyt on tärkeä. Tässä on 40. Hyvin tuli Marttina vastaan siihen. Siinä lähti rohkeasti Jessica yrittää ratkaisua, mutta nyt... No se on tulostaa ulos ratkaisu. Se on ollut kentässä, Ella oli viivan takaa, niin ei millään saanut sitä koskaan. Niin... Ja varmasti prosenttilyönti. Joskus ne paikat on tuossa näkee, ei siis hyvinhän pääse vaan maailman kärkeen. Ei siis tuo paikka on käytettävä. On. 2-2. Breikit tasa. Tää on tiukka niin kuin oletettiinkin. Kyllä. Saarteinen syöttö. Oliko se sisällä? Vähän pitkältä vaikutti pompun perusteella. Meillä on vähän tuo mainos tässä tiellä, mutta pompun perusteella näytti vähän pitkältä. Ja tulostaulu se meille varmistaa. Niin, taisi tulostaulu laittaa sun kommentin mukaan, mutta se, että oletetaan, että se on tasa 15. Siellä Jessicalla lipsahtaa verkkonauhaa ja 30-15. Ei odottanut ollenkaan, että saisi pallon tuohon kohtaan. Näissä on nyt tullut muutama virhe. Turha vaikea. Totta kai hyvin oli siellä siis lasialan reunassa, mutta ei periaatteessa hätää pitäisi olla tuossa. Ei. Mutta totta kai ajattelee, että totta kai kyllähän Ella saa hyvän paineen ja saa pidettyä. Mutta ei sen tarvitse 2 senttiä verkkoon nähdä yli sen pallon mennä siinä tuo. Vähän marginaalia pienemmäksi tai isommaksi. Tätä pakottaa ainakin ratkaisua. Joo. Ei anna pisteitä ilmaiseksi joo. 40-15. Nyt oli erittäin hyvin. Nyt oltiin jaloista hyvin mukana sieltä. Tarpeeksi korkea saatiin, sieltä pakotettiin. Ainakin yrittää sitä ratkaisua. 40-30.
Ai. Asiantuntijavuorinen arvostaa näitä stoppareita. Kyllä, no niin, ennen se arvostanut vielä enemmän, mutta kyllä tuossa loistavaa lyöti tuohon paikkaan. Kultainen pinna taas. Ai siis tää piste jännitti enemmän kuin omat pelit. Ei tässä uskaltanut hengittää. Nyt toivon vaan, ettei kukaan tekisi virhettä. Kyllä se aina joskus tulee. Kyllä huomaat, että Marttina pyrkii pelaamaan fast lobbya tuolle Ellalle, että joutuu Viboraa lyömään liikkeestä. Koska Ellahan muutama virhe on tehnyt siitä. Niin jäännä nähdä, miten Ella nyt jaksaa tuossa pumpata tätä Viboraa. Ainakin liikettä kesken. Tuli tuossa pallossa. Kyllä tuli jo. Nyt joutuu kyllä sitten. Tiukoissa merkeissä mennään. Nyt kaksi edellistä gamea kultaisella pinnalla, mennyt Elalle ja Sanalle ja siirtyneet 3-2 johtoon, mutta Jessica pääsee syöttää tasoituksesta. Joo, sinne jatkuu Elan rystypuolelle se painostaminen. Sinnekö sinäkin painostaisit? No ainakin lähti kokeilemaan sillä, mutta totta kai sitä kautta saadaan Saanakin mahdollisimman paljon pallosta pois. Joo, sieltä tuli toinen rystyvirhe, että kyllä sä jyvällä olet. Kohtuullisen. Ihana lobby. Ai, se osu kattoon. Se meni kattoon. Kohtuullinen oli. Kehuin just liian aikaisin. Jinksasin tuon lyönnin. Se Jessica lyönti oli ihan käsittämätön. Ihan jäi lasiin kiinni. No oli vähän tuuri eikä mukaan, mutta kaikki lasketaan. Sä et uskonut yritti just tommosta vai? No. Saattaa. Ei ainakaan myönnä varmaan yrittänyt sitten tuolla. 40-0. Hieno palautu. Joo, sai hyvin pidettyä matalan sinne Marttinan jalkoihin ja virhe sieltä. Oliko liian helppo syöttö vähän, niin oli no ei, mutta ei tuo kuitenkaan helppoa palata tuonne jalkoihin yläkierteellä tuosta. Niin. Vielä 3 kemipalloa, 40-15 Marttinalla ja Jessica. Ja 2 jäljellä. Joo. Vähän semmoinen, kuten tästä nähdään, kultainen piste. Vähän semmoinen pinkutina on tässä. No niitä nyt viime aikoina nähty kyllä, että se sopisi linjaa. 40-30. Tämä olisi kyllä kova, jos 0-40 tilanteesta nousi. Mennäänkö Ella rystypuolelle taas sinne tuota? Oi, wow. Oi, sinne voi. No.
Nyt rystipuolelta näytettiin, miten ratkaistaan. Oli, jäi pikkusen lyhyesti, pääsi nojaa perään siihen, niin mikä tietysti, jos laittaa tuosta linjan läpi, niin sitten laittaa kädet yleensä seuraavaa pinnaa kohti vaan. Kyllä, loistava lyöntiellä sillä. Ja nähdään se kultainen piste sitten tähän. Näinhän se johtivat, jinksi johtivat 40-0 ja nyt on tasan 40. Loistava haku. Uskomaton pallo menossa. Sairasta duunia. Kyllä! Ellalta aivan loistavaa duunia. Pyörii nurkassa kuin mikäkin väkkärä siinä. Ei millään mennyt katki. Mikään pallo ei jää sinne. Niin. Johtivat gamei 40-0 ja hävisivät se, vaikka pääsi painostamaan vikassa pistessä. Niin. Nyt oli aika iso momentumin kääntö. Oli. Ehkä. Voi, onko tuo? Joo, kyllä. Ella on tullut takaisin, nyt voidaan kyllä sanoa se. 4-2 ja hän jatkaa myös syöttöä. Kyllä sä hirveen duunimäärä tehdä nytte Minetti ja Bruce, et saa yhden pinnan. No, mutta kyllä täälläkin, siis, kun itsekin pelattuu, niin alustahan on aika hidas, tosi vaikea lyö ratkaisulyöntejä. Et pistet kestää. Nyt maltti on valttia tässäkin pelissä, alustalla kuin alustalla. Nyt oli sopiva forssi sinne, jäi kyllä melkein takalasiin kiinni ja 0-30. Nyt tuli Ellalla ehkä vähän turha kääntö Viborilla linjaa Jessica pääsi ohjaan jalkoihin, niin sitten saavat paineen luotua siihen, niin pitäisi melkein jatkaa sinne keskelle tai Marttilan lyömistä, niin saa pidettyä Jessican pois pallosta. Ja Marttilta loistava. Kyllä, loistava oivallus sitten siihen Ritilän viereen. Aivan oikea liike, tuohon hyvin ennakko, Sala sai käännettyä aika hyvin kuitenkin tuohon. Et ei yltänyt Jessica, vaikka miten halusi. Kyllä, hyvin meni perään sinne, mutta oli siinä, ne sai hipasun just. Kyllä. No vielä olisi 3 murtopalloa. 40-0, 0-40. Meneekö niin kuin edellinen game? Ei. Mitä se breikkikutina tässä näin sitten? Sieltä rystypuolta haettiin se virhe, mutta totta kai nyt kun pelataan paljon enemmän Ellan rystypuollekin, kyllähän siis tatsi rupeaa löytyä aika nopeasti sitten. Kyllä, kyllä. Siinä taas olisiko kulmaa osunut just palloja, tuli vähän. Ja niin hyvä, oli lähellä permunan kolmio kyllä siinä tuota. Että. Tuli vähän yllättävä pomppu, mutta sieltä tuli murto takaisin ja nyt ollaan enää 3-4 perässä ja oma syöttö. Hmm. Uskomaton, 2 kuukautta sitten ja tai vajaa 2 kuukautta sitten, on synnyttänyt lapsen. Niin kyllä, joo, ei, joku nyt, mitä 7 viikkoa. Käsittämätöntä. No. Eihän isätkään toivon noista synnytyksistä noin nopeasti se, puhumattakaan vielä äitissä. Tai isät ei varsinkaan toivo. No siellähän Henkka kentällä pronssipeliä pelaa, niin sanoi sillä, että kyllä hänkin on tarvinnut valmennuksen siihen synnytykseen, eihän tiedä mitä odottaa tuota. Niin. Uskomaton suoritus Elalle, tällä tasolla pystyy pelaamaan. No, kyllä.
Seuraava on kyllä iso keimi sitten. Marttina syöttövuoro. Käännätkö Janne Vuoreen tämän kaikille katsojille, että mitä siellä sanottiin? Se on parempi, että en yritä kääntää tuota, niin ei ole kenellekään epäselväksi. Itsehän kehut sen sun Portugalin taidolla tuossa noin eilenkin, niin otanpa sitten joskus testiin. Mä oon tänään itse asiassa kysynyt jotain portugaliksi, en tiedä mitä kysyin, mutta jotain vastausta sai espanjaksi. Ai ihana mitta, just tämä. Siinä oli täydellinen kyllä. Se oli nikissä. 15-0. Toinen lähes yhtä hyvä. Erittäin vaikea puolustaa lasin jälkeen noin. Kyllä. Se oli vähän väärin sijoittunut myöskin. Mutta totta kai tähtäsi ihan siis siihen oikeaan jalkaan. Niin... Silloin joutuu väistämään alta. Ai no, vitsi, Martti on lopettanut hei siellä. Nyt on pelihuumori löytynyt. Joo, Marttia tekee mitä haluaa, muut mitä osaa tällä hetkellä. Niin. Tämä on jännä, miten tämä aaltoilee tämä peli. Nyt näyttää kaikki niin helpolta. Joskus se on, mutta se voi vaihtua kahden lyönnin jälkeenkin. No se näin, on se on. Näin se on. Siitä lyötiin. Aika vakuuttava pito breikin jälkeen. Linjat pihalla, oli kyllä todella vakuuttava. Et kuitenkin 4-2 heidät breikattiin, johtavat gameja 40-0 sen jälkeen breikki pitoa tähän. Mä oon muuten yrittänyt nyt ennustaa, että tänään nähdään seka kertaa ulkoa hakuun naisten pelissä, kun tämä en muista nähneeni vielä FPT:llä. Nyt ei on varmaan, semmosia lyöjiä on, kyllä kentällä. On tilaa ja on semmosia pelaajia, jotka pystyy lyömään ulos. Siinähän Saarteinen sinne suuntaskin. Nyt on kyllä helpon näköistä. No, mutta joutui verkonahan pallo siitä, joutui Ellavan puolesta pallon kenttään. Mutta hyvin Jessica seurasi siihen perään ja pääsi ottaa pallon sinne. 0-15. Ja Martin antaa kaikkensa. Vähän sivukierrättä enemmän, niin seuraava kerran menee. Jessica pelaa kyllä aggressiivisesti, siinäkin tuli keskelle. No, mutta se on se hyvin se paine näkee nyt, kun ehkä Ella Saana ei niin paljon tuu vastaan omiin volleihin, mitä ehkä normaalisti, niin silloin pystyy sen paineen antaa. Kun he ei ole tottunut ehkä siihen, niin Jessican tapa ehkä sekoittaa peliä vähän. Kyllä. Sieltä kaivettiin virhe. Ella sillan päältä 15-30. Ja nyt itse ei niin paljon on nostettukaan enää Ellalle siihen keskelle sitä fast lobbya. Kun sanoin, että totta kai se tulee seuraavana siihen, niin... Kyllä. Nyt saattaa tulla kovaa tästä. Nyt on sitä malttia. Minetin pelissä. Uskomaton taas. Mä katsot, meneekö ovesta ulos, mutta ei, mutta on hienoa toi stoppari kääntö. Kyllä, eikä käytä liikaa niitä stoppareita. Kolme murtopalloa taas. Aika vaikea lukea sitten niitä. 15-40. Wow. Ai että. Se saatiin näyttää niin helpolta, mutta on kaikkea muuta kuin helppoa. Joo, siinä vähän Jessica kärkyy keskelle ja... Puol volleista alakierteellä linjaan läpi. Siinä voi lähteä moni koittaa. Ei ole kerta kerrasta. Eikä kerta kolmestakaan. Rohkea lyönti ja sillä kavennus 30-40. Vielä pitäisi kaksi murtopalloa selvittää. Nyt palattiin taas siihen fast lobbyin Ellalle. Seitsemäs ehkä tommonen. No nopeasti tuonne seitsemäs tommonen. Vähän niinku puolittainen paikka, mistä häntä taas turhaan nopeasti yrittää.
Kyllä, kyllä. Nämä kultaiset pisteet on aika hyvin kääntynyt Sartinen sillan päälle, mutta mites tää? Hyvin sai vielä, vaikka Ritilä tuli sekoittaa peliä. Loistava kääntö. Kyllä uskomaton pallo taas. Tää on tärkeä. Mut kyllä saa Ella tehdä duunia tässä pisteessä. Tuota. Niin, sieltä selvittiin. Siinä olisi Martinalla ollut kyllä paikalla kyllä, vähän aggressiivisempikin. Totta kai ihan hyvä mittainen volle, ei siihen sai sen pidettyä position. Mutta toi, että sulla on periaatteessa 20 lyöntiä vollut siinä niin kuin, vähän kiikun kaa, kun haetaan sitten, niin sitten, nyt taas yritti kääntää aika vaikeita volleita siihen Juu. linjaan Ritilään. Niin. Hyvin on pää kestänyt kyllä Elalla ja Sanalla näissä murtopalloissa. Niin. Kyllä on, siis että aika harvoin heillä tulee semmoista todella karkeata, helppoa virhettä mihinkään tiukkaan paikkaan. No ei ole nyt tullut. Aika kova luotto omaan tekemiseen, mikä pitää ollakin siis. Kyllä, kyllä. Tiukkaa on vääntö. Siinä tulee lähes poikkeuksettaan kyllä tiukka jokainen game ja menee kultaiseen pisteeseen. Oi, siis se on niin yli 20 pisteen lyöntää, siis pisteen palloja tuota, niin, tai lyönnin palloja, niin aika että kumpikaan ei kyllä helpolla pääse tässä näin niskan päälle. Joo, siinä ihan ottelu ekassa gameissa oli helppoja virheitä, nyt ne on kyllä poistunut. Miten Ilkka näkisit tuohon, että miten saataisiin peli käännettyä, niin että ei olisi Ella rystypuolella 80 pinnaa palloista? Jos lyötäisiin kämmen puolelle. Niin kuin miten Ella ja Saana muuttuu. No varmasti, jos lyö linjaa pitkin tänne Jessikalle enemmän, mitä hän on välillä tehnytkin yllättänyt, mutta tuskinhan sieltä takaisin rystylle. Nyt oli hyvä paine volle, uskalti painaa siihen loppuun. Niin, sitten on paha, kun Jessikalle eivät halua paljon pelata, niin miten se saataisiin sitten tuota? Niin, en tiedä, mitä sinä tekisit. Niin, ehkä tulisi välillä, tästä, jos loppaisi Martin, tulisi Ella vaikka vähän enemmän vastaan, pakottaa se Martin lyö, niin Ella on parempi sinne rystypuolelle. Ella on kuitenkin hyvä blokkaa ilmasta. Niin pakottaa niin se, että se on vaikeampi pelata sinne rystypuolelle. Tästä se vaikka Ella siirtyisi vähän viivan etupuolelle pelaamaan, niin se Ellalle pelaaminen ei olisi niin helppoa siinä, mutta totta kai sitten menee ehkä vähän hankalaan paikkaan siihen, mutta vaihtoehtojahan on siis tuo. Kyllä, kyllä. Nyt tämä meni taas tuttuun tapaan. Mennään 40-0 johtoon ja sitten pitäisi saada se game katkia. Ei kai taas. Se lipsahti. Ei mä alan piruja seinille tässä. Ei. Tästä 7-5 minä sanoin, että erää menee tuota Ellalle ja Saanalle, että tästä tulee vielä pitoa ja sitten mennäänkin pitoa breikillä se erää loppu. Hienosti kyllä Jessica hakee noin puolustajat takalasin kautta niin riittävän vaikeana, ettei ne heti ihana, joo, ihana keskiniisku siinä. Oliko se Tuomen lyönti vai? Keskiniisku, sehän eikö se hänen bravuri? Ville Tuomi tai Julius Lehmuskallio niin on tämän lyönnin niin taitajia. 40-30. Vielä olisi pari keimipalloa Marttina ja Esikalla. Tuo kova lyöminen ylhäältä tuntuu toimivan. Vasurin kierre. Se yllättävän, hyvän kierteen saatiin sinne tuota, niin se kun näkee, että pomppaa aika paljon. Takalaisen jälkeenkin vielä Ritilää kohti, niin se yllättää monen. Joo, noita ei naisissakaan vasureita. Onko Suomessa? Liis on vasenkätinen, sitten on Marja Teeriaho on vasenkätinen. Unohanko vähän mielet jonkun tästä? Tuleeko sulle mieleen? Ei. Mä en heti saanut heitäkään mieleen, kun ei niitä ei kauhean usein striimissä näy heitä. Niin. Mietit, ketä on ollut striimissä vasenkätisessä.
15-0 Ellan sillanpää syöttö. Loistava palautus. Oli kyllä näppärä. Yleensähän Ella on kyllä noin vielä pelastanut, mutta nyt jostain syystä. Oliko parempi kuin edellisen? Oli niin jyrkä kulma siinä palautuksesta. Ei yritti pelata ennen ritilää. Loistava mitta. Loistava mitta, ei se. Ei ole helppo tätä lähteä. Joo, no, riittävän kentän rajasta nostaa rystypuolella. Pitäisikö niitä päästää seinään ollenkaan? No se on ihan miten kukin tykkää tehdä sen. Totta kai mitä enemmän pystyy päästä seinään, se on enemmän vaihtoehtoja sitten siinä puolustuspelissä. Pystyy tempoa hidastaa. Nyt on vähän hermostunutta. Mutta on kyllä tärkeä keimikin, tasan 30. Siellä lipsahti Jessica Brysi. Toinen palautuslobi. Virhe tähän erään Jessicalta. Nyt on paha kierre taas. Annettiin palaa. Siellä julmalla kädellä. Kyllä. Martina menetti. Ja nyt yllätys, meillä on kultainen piste tässä. Kaikki yllätys. Kyllä niin kuin huomaat, että Jessica ja Martin uskaltaa volleita painaa pikkusen enemmän läpi, mitä Ella ja Saana. Niin sä oot kyllä verkolla hyvän paineen aikaa. Minetti ottaa ratkaisupallon vastaan. Ja haluat jo lobi Ellalle keskelle siihen. Niin sitten nähdään, että kummalla sipuli kestää. Ja viimeinkin he hoitaa kultaisen pinnan ja murto sieltä. Ja nyt ollaankin siinä tilanteessa, että Todella hyvää lyönti Jessicalta. Taaksepäin kaatossa aselta kierteellä siihen Saanan jalkoihin, niin tuota aika vaikea odottaakaan puolustavana pelaajana. Ja mä en muista, milloin Saana olisi ollut noin ongelmissa, niin kuin tavallaan tuommoissa smässi. Niin. Hänen puolelle yleensä ei hirveästi mutta pommiteta. On myös niin vähän pallossakin tässä pelissä, että sitten kun se tuleekin yhtäkin, että kato, tämä tulikin tähän kohdille, niin joo, se on vaikea pitää sitä tatsia yllä. Mutta se on nyt semmoinen tilanne, että Minetti Brys syöttää erävoitosta. Eiköhän tämäkin mene kultaiseen pinnaan. Todennäköisesti menee. Nyt nähdään, miten Marttina ja Jessica uskaltaa olla rohkeita, tai siis uskaltaa painaa verkon tai volleet, niin kuin ovat tehneetkin aikaisemmin tuossa. Niin. Kyllä. Yleensä suomalaiset, kun pelaa sillanpää sarteista vastaan, niin niillä on varmaan lähtökohtaisesti semmoinen, mitenkä, voidaanko me voittaa se, mutta Brysillähän ei ole tätä ongelmaa. Hän ei tiedä mitä odottaa. Niin, ei ole koskaan hävinnyt sillanpäälle ja sarteeseen. Ehkä Jessica jopa enemmän painetta, että tuut kuitenkin argentilaisena pelaajana, tuut Suomeen pelaamaan tuota. Että lähtökohtaisesti pitäisi olla se ennakkosuosikki siinä. Niin, mutta ei varmaan kuvia kumartele. Ei varmasti. Ja millä ne kuva jäänyt on, niin erittäin maaläheinen pelaaja. Nyt uskoisivat painaa volleita hyvin. Martti luoda pienen paineen tulemalla vastaan siihen, että vähän maailman kärki asu, semmoista se. Joo, hyvin hän yleensä noita blokkaa. Kyllä. Nyt se vaan tuli vähän mailan reunaan. Sentti sinne, sentti tänne. Joo. Niin, se lähti 0-15. Murtoa jahdatessa. Toistavaa mitta sinne. Ja 0-30. No, kultaisen pisteen kautta hän tää tullaan varmaan pyörittämään, että se on sitten kumpi sen voittaa? Tarina ei vielä kerro. Nyt näyttää, se ei tarvii kultaista pistää. 4 murtopalloa nytte. Saarteinen Minetti.
Kyllä on, niin kuin sanotaan, erään tapahtumia, niin kuin ajattelin, niin mun mielestä tiebreak on kyllä oikea päätös. Se on ihan oikea ratkaisu, mutta ei mennä asioiden edelleen. Ei ruveta jinksaamaan tässä näin nyt. Ai sä laitat sellaisen. Siinä kovan duunin jälkeen. Piste kerrallaan tässä. Minetti Bruce kaventaa 15.40. Vielä pitäisi kolme selvittää. Tai kaksi nyt päästä siihen kultaiseen. Kyllä. Hupsista se meni leveeksi ja se on tie break sitten. Erään tulosveikkausta nyt ei kumpikaan veikannut oikein, mikä nyt ei yllätä varmaan ketään. Mutta... Ja 7-5 oli aika lähellä kuitenkin. Se on meille ihan hyvä tulos. Yllättävän lähellä. Yllättävän lähellä, joo. Saana Saarteinen aloittaa tiebreakin. Loistava mitta. Hieno paino, saati Jessi täällä eikä joutu puolustamaan vähän helumman siihen. Niin... Joo, se jäi niin lyhyeksi, mutta kyllähän näistäkin on välillä selvinnyt hyvin blokkaa ja yritti varmaan... Oh, tuli vasta taas, pyrkinyt pelaamaan ilmasta sen, niin teki ihan oikea valinta siinä. Siellä oli vähän takana. Aika riskilyöntivalinta oli kyllä, että tota ei kyllä ottanut kentällä varmaan kukaan muu kuin Martti tota lyöntivalinta. Sen verran takana oli, että oli hyvä paikka kyllä lähteä. Kyllä. Tuon on joskus takalasinkin paukahtanut. Joo. Mutta jos luottaa omaan tekemisen, antaa mennä vaan he. Pitääkin, kyllä. On hyvää malttia kyllä taas molemmilla. Tuli vähän turha siinä tuota. Tuliko se verkkonauhan kautta, että siinä oli vähän onnekas pomppu, sen takia Ella saattoi epäonnistua se omassa lyönnissä. Että... Vaikea sanoa en. Mun mielestä oli, kun joo. Siinä Minetti pyyti anteeksi sitä. Sitten se varmaan oli verkkonauhan siinä. 1-2. Ella Sillanpää. Oi. Hyvin kaivo sieltä. Saadaan kropan takaa ranteella, flikkas kenttää siihen vaan. Ja... ihan käsittämätön se. Miten se pystyy hakemaan? Jessi oli niin vaikeassa paikassa tuossa noin keskeltä, että ei voinut, oli pakko yrittää ritillä viereen, että ei niinku myy itsensä sit siinä. Kyllä. Helpompa tilanteessa. 2-2. Oliko tupla kosketus? Näyttikö siltä? No sitä varten mennään täällä yliherra Ari Nyyssönen täällä tuomarina, jonneksi itse tarvitsee näitä päätöksiä tekee. Niin. Tärkeä pinna Saarteinen sillan päälle ja 2-3.
loistava mitta. Ja sit siinä on kyllä... Ei montaa linjakääntöä on nähty ylhäältä tuolta, niin pääsee ehkä vähän saana yllätty, mutta aivan loistava mitta toinen pomppu siellä takalasi. Oli rohkea aivan sinne seinän viereen. Ei, se kun luottaa, antaa edelleen, antaa mennä kyllä, vaan tuota. Joo, ei, Minetillä ei kyllä päätä palella noin ratkaisupaikoissa. Ei kyllä. Ja siinä vaikea nyt Saarteisella, kun tämä aika pitkälti PP-taistelua nyt. Ja, mutta kun totta kai molemmat haluaa, että palloa menee enemmän vastustajan P-ruutuun, niin se totta kai menee silleen, että se vaan, että miten se A-ruutu tekee itse siihen niin kuin ehkä pelattavaksikin välillä, että pystyisi vähän vaikeuttaa sitä crossin lyömistä. Joo. Mutta siinä kun lähti vähän liikkumaan Saarteinen keskemmälle, niin silloin... Joo, mutta tuon verran voi jättää linjan, ja jos tuonne kääntää, niin eikö kädet... Sentti voi jättää sen seinän viereen sen verran. Välillä puolitoistakin. Ei sillä paljon enempää ollut, mutta siihen se osuu. Ei, mutta ei tarvinnut enempää. Joo. 3-3. Loistava puolustus. Ai et. Siinä tehtiin pieni fake smashi. Mä ajattelin, että nyt paukahtaa. Ja molemmat lähti vähän eteenpäin. Kyllä. Ja keskeltä pikku lirulla löytyi tilaa. Ja 3-4. Minetti, Bryce johtaa. Yhtään mini-breikkiä ei ole nähty vielä tähän tie-breikkiin. Niin kokeillaan, saatteko tähän jinksattua tämä tähän seuraavaan pisteeseen. Siinä ei kumpikaan lähtenyt liikkoon. Se olisi ehkä Minetillä ollut mahdollinen. Se oli Marttinan pallo kyllä toi. Neljä neljä. Et saanut jinksattua. Ehkä se oli pisteen myöhässä, mutta... Loistava syöttö siihen. Kyllä. Joo, tässä menee nyt. Jokainen on oman syöttönsä pitänyt toistaiseksi tiebreakissa. Ja 4-5 tilanne. Jessica Brys syöttää. Kiirehti 3 kertaa löymään ohi pallosta. Siellä loppuu vaan tilaa kesken. Ei, siis todella hyvin siis sai tuon takaisin jälkeen tuo, mutta... Tossa ei voi toivoa parasta vaan yrittää osua, niin... No nyt se on sen eka minibreikki tullut, ja pari eräpalloa olisi nyt. Wow. Ai sä laitoit sellaista. Älä viiti. Tuo uskomaton kyllä vääntö se. Ja semmosen. Tää jatkuu sunnuntai-iltaan tää piste.
Tämä on kyllä pitkä. Aivan käsittämätöntä. Jonkin verran sai ton pinnan eteen tehdä duunia. Kyllä, tuolla Ellan mies Henkka, niin ei mennyt pistettä pystyä aloittamaan tuolla miesten pronssipelissä. Itse mikä meni just kolmanteen erään tuota. Ja sit pääsee omalla syöttöllä hakee erävoittoon. Tuskipa se nyt ekasta menee, tai toi heti menee katki, etteiköhän tää... Kyllä, sieltä selvitetään. Koko rahaa edestä. 6-6. Yleisölle aikamoinen herkkupala tässä tarjolla, että jos ei vielä paikan päälle ole Kuopion suunnalta eksynyt, niin ei kun äkkiä tänne, vaan pari paikkaa katsomasta vielä löytyy. Ehdottomasti. No voiko tätä tasaisempaa olla? Jokainen game päättyy kultaiseen pinnaan. Tiebreak kestää ehkä 2 tuntia. Kyllä. Kyllä tässä nyt ainakin Ella tajuaa, että ei ole nyt lapsen vauvan kanssa kotona tämän matsin jälkeen. Kyllä tässä sen verran liikettä tulee. Kyllä, ihan varmasti. Ei olisi kauhean yllättynyt, jos tätä kestäisi 3 erää. Kyllä se on niin pienestä kiinni, siis niin pienellä marginaalilla pelataan tällä hetkellä, mutta siis jokainen luottaa omaan tekemiseen siinä. Volleet viestää verkkonaahan myöten ja... Kyllä. Aikamoinen fokus on kyllä kaikilla peli tässä pelissä nyt. Joo, nyt ei niitä helppoja vireitä ei ole näkynyt. Ei joo, ei kyllä, ei, niin kuin, ei todellakaan. Että... Joskus se täytyy päättyä se pallo kyllä. Kuitenkin, mutta se, että... No, 6-7 Martina Minetti syöttää. Ei mene katki, 7-7. Siellä oli jo hyvää paine täällä päässä. Siellä joo, Martin oli ehkä hieman turha iskulyön, josta Ella pääsi painaa rystypuolelle, mutta sieltä vaan kairattu. 7-7. Kyllä. Meneekö kymppi rikki? Menee. Sitä verkkonauhaa osua. No 11-9. Niinkö lyhyttä alttelit? Tuo on paha. Niin no. Ei tullut vastaan ratkossa. Saatiin se. Ei tässä pelissä enää mitään järkeä. Ihan siis jäi välyttömän siis laadukasta peliä. Todella täällä. Laadukasta tekemistä tällä hetkellä. Ja vielä joka pelaajalta. Kyllä, siis ei tossakin niinku eihän virhettä tullut keltään. Toi seinä antoi vaan nyt hyvän pomppun. Niin Ritilän kautta piti hakea se epäsuotuisa pomppu siihen. Nyt onkin eräpallo ensimmäinen sitten. Tässä tiebreakissa Minetillä ja Ryssä.
Uskomattoja noin blokit. Kyllä se sieltä tuli. Ei ihan menty kymppiin asti, välytön erää. Ihan siis. Nyt kuopiolaiset saa kyllä herkkua katsoa. Se on mahtavaa peliä tämä. Aivan käsittämätöntä peliä. Alun hermostunut jälkeen, niin eka kolmen geimin jälkeen, niin jokainen geimi niin aivan sairaan tiukkaa vääntöä. Joo, tässä on niinku miespelaajallekin hyvä esimerkki. Siellä pääsee paikallinen yleismies Jantunen, Teppo Heikkinenkin pääsee hommiin siellä. Taiteilija putsaa lasit tässä. Kyllä. Erätauolla. Käydään me nopeilla mainoksilla ja tullaan toiseen erään takaisin. Sitten rupeaa olemaan valmiina toiseen erään. Uskomaton jännitys. Näytelmä oli eka erä ja luulen, että ei tämä tule hirveästi muuttua toisessakaan erässä. Nyt on niin tasaväkiset parit kyllä kentällä. Ja en mä nyt voi sanoa, että oikein pari voittiton olisi voinut voittaa kumpi pari vaan. Et molemmat olisi ansainnut kyllä tuolla peliesityksellä voito ekasta erästä, vai mitä sanoo? Se on just näin. Mitä luulet, Vuorinen, muuttaako kumpikaan mitään toiseen erään vai? Aika huikeita peliä. Aika vaikea nähdä, että lähtisi muuttaa, kun oli niin 50-50 tilanteita koko erää ajaa siinä, niin molemmat luottaa siihen omaan tyyliin. Ai, sä laitat sitten sellaisen tohon noin. Se on just näin. Siinä oli pikkusen. Eihän se rantella stoppari siihen etukenttään seuraavan pinnaa kohta. Se oli kyllä taas tyly. Pistäs nolla ja Jessica syöttää. Ehkä enemmän muutettavaa on Ellalla ja Saanalla siihen, vaikka tulikin erää tappioita. Aika paljon ovat puolustamassa roolissa ehkä tällä hetkellä, mitä Jessica ja Martin. Joo, saa nähdä, että rupeeko ne kääntää peliä myös tuohon Arutuun enemmän nyt. Vaikea nähdä, että rupeavat kääntää enemmän. Mutta ehkä saa Saanaa enemmän peliin mukaan siinä. Niin, niin jo. Ja sehän onnistuisi sillä, kun pelatta saahan enemmän palloa. Niin, kyllähän. Niin kyllä. Et se on ainut tapa. Sitä mä just mietin, että käännetäänkö sitä enemmän, tai yritetäänkö kääntää AA-peliksi, koska kyllähän Jessica sinne A-han lyö. Sieltä tuli, ei se, tuli ikävässä kulmassa suoraan päin, niin yllätti sitten Saanan. Vasurin kierrossa on just varmaan se syykin, minkä takia Jessicalla ei paljon halutakaan myös pelata, kun ei ole pelattu noin ehkä kierteisiä lyöntejä lyövää vasuria vastaan. Joo, näin se varmasti on. Ja nyt on taas perinteinen toinen erä, pikku breikki oli tossa, niin nyt vähän taas on hakemista eka kyllä. Game. 30 tasa. Siinä oli kyllä, Minetti oli harvinaisen rauhallinen siinä, tiesi, että palloa selätakana ei liikettäkään, jäi vaan maskiksi siihen eteen. Ei mitään, siis käännettiin pelikirja sivu 13 siihen auki, ja, mutta sanotaan, että ehkä semmoinen taktiikka, mitä ei montaa kertaa kannata käyttää. Että, no ei tiedä. Aika rauhallinen oli kyllä, joo, siinä olisi joku ruvennut hosumaan. Joo, häntä naurattaa niin kuin kaikkea muitakin kyllä. Kyllä, voitetun pisteen on siellä hävinnyt, siinä voi olla ehkä ilme pikkusen vakavampi sen jälkeen. Kyllä. Niin luulet, että ei ihan joka pallon tätä kannata kokeilla kuitenkaan. Loistava paine vallassa. Nyt meni hyvin eteenpäin siihen. Siellä Minetti Brys aloittaa pidolla. Joo, kyllä se, silloin kun Sartenen saa yleensä Minetiltä palloa, niin se on vaikea aina. Niin, se on. Eikö juuri näin, että tässä on aika pitkälle, että Martin jaksaa vaan pitää sen paineen ja siellä Ellalla odottaa sitä paikkaa, sitten lähtee siitä, niin ei ole helppo lähteä tuosta kääntämään, että just joutuvat pelaamaan Ella ja saa aika puolustavaa tuossa, ja odottaa vaan sitten, milloin Marttina ja Jessica rupeaa rankoa siitä, niin ehkä pikku terävyyttä pitäisi siihen peruslyöntiin saada.
Joo, ja nyt kun niitä virheitä ei tule enää. Niin ei samalla tavalla ei tuu. Et jos vertaa siihen ekaan alkuun, Martti aika vaikeatikin pyrki kääntää. Nyt se maltti on löytynyt siihen. Joo. Taas pitkälle rystylle saatiin sen. Tässä on paha just silloin, kun Ella ei saada puolustaa, pyritään pelaamaan Ella rystypuolelle, ja sitten kun he on verkolla, niin pyrkivät lobbaamaan Ella, että joutuu Viboraa lyömään sinne. Niin enää pystytty kääntämään tämän erään aikana, tai se pitää saada käännetty. Se kyllä. Tilanne jotenkin toisi. 0-15, Sarteinen syöttö. Se karkaisi leveäksi Minetillä ja tasa 15. Hyvä paikka oli yrittää siinä. Siinä tila oli kyllä. Taas sentti sinne, sentti tänne. Niin, sinne se olisi todennäköisesti jäänyt, jos se olisi kyllä ollut sisällä. Loistavan mittainen volleys. Yritit selän takaa sitten. No ei, niin noita ei välttämättä tulisi kyllä itsellä mieleen tossa. No Nyt oli taas, mentiin näihin pidempiin palloihin, niin kuin mitä eka erään loppu oli. Että saa tehdä kyllä valtavan duuni pisteen eteen. Mutta se on silloin paneelia parhaimmillaan, että eihän tää lyhyten pistetä laji oot tuota. Että. Just näin. Loistava palautus oli Minetillä, mutta joo, ei uskonut enää Martti, että Saana saa noin hyvin tuolta takaa käännettyä pallon linjaa. 40-15. Loistava mitta. Tasoitus yhteen se oli nyt päässyt Sarteinenkin vähän enemmän. Joo, Saana pääsi tässä gameissa tulemaan varmaan enemmän kuin viimeisen 4 gameen yhteensä tuota niin. Voi. Mutta sekin just kun Saana kun oikea kätinen ei pysty Ellakaan keskeltä paljon auttaa sillä rystypuolella, kun tässä Marttiinalla ja Jessica on kämmenet keskelle, niin aika vaikea. Kyllä. Vaikea painostaa selkeästi toista, että pystyy tulemaan tukemaan tarvittaessa sitten toisenkin puolta, se rupeaa sakkaamaan omaa tekeminen. Ja nappi pohjaa. Se oli vissiin leveässä syöttö. No. Jessica lasi topparit 3-3 tässä pelissä. Se ei ole helppo lyönti padelissa toi stoppari. Ei, se annat näyttää niin paljon helpommalta mitä se on tuota. Ja mukavaa nähdä, että naisten puolella stoppari näin paljon käytetään, että miesten puolella on eräällä nimeltä mainitsematta. Salama käyttää niitä aika paljon. Ja lisää. 4-4. Verkkonhan alapuolta linjaa. Aivan käsittämätön. Siinä voi lähteä koittaa. Oi, että se on hyvä. 30-0. Tässä on tosiaan pelata isosta panoksista, jos
voiton vie. Ella ja Saana, niin se on sitten Tampereen reissuilu Vaassa iso kirkkaimmissa valoissa. Siellä ollaan 16 joukossa maailman parhaiden naispadelistien kanssa, niin se olisi varmaan kyllä aika upea kokemus. Niin onko se 16-32 kaavio naisilla? Mä en ole varma, mutta tässä mikä mulla on tämä dokumentti, minkä mä sain, niin eikö siinä puhuttu 16? Ne emme tupea vastaankaan väittää, mutta... En ole varma. Nyt kuitenkin pääsarja paikka suoraan. Vaikka olisi 32kin, niin upea kokemus. Huhhuh, siinä selvittiin säikähyksellä. Joo, tämä on yleensä kun Jessica tulee eteenpäin, niin hän tekee ton siirron ensin ja sitten rankaisee toisesta. No, mutta... tuli niin kohti, ei tiedä, että ottaako kämmen vaan rysty puolella sinne. 40-30. No, kyllä siellä Minettikin osaa stopparia. Kyllä, nyt vaan poppasin Ritilästä vähän ylöspäin, mitä Ella ootti. Loistava kääntö Ritilään, kyllä. Mut kyllä se nyt Ella ja Saana tulee koko ajan noissa, varsinkin näissä, missä ottaa syöttöä vastaan, niin tuolla puolustusasemissa ei pääse verkolle, niin ei pysty kääntämään sitä. Niin juuri näin. Sen takia on kyllä vaikea noita gameja puolustamalla vaan voittaa. Edellisessä mainoksella tutun näköinen miesmalli. Kyllä, että moneen paikkaan joutuukin tuota niin. Teetkö sä muutakin vapaa-ajalla kuin näitä mallintöitä vai meneekö? Kyllä se aika paljon. Kotipuolessa menee uuden lajinkin tuossa harrastuksen aloittanut tuossa. Niin. Pyörit siellä. Siinä saa naisystävä katsoa näitä sun askelia. Neljäs game toisen erän käyntiin ja 0-15. Loistava mitta siinä. Taaskin se... Vasurin kierre taas sinne. Se on. Ja kyllä, ja taas verkkoasetelma saatiin aika nopeastikin taas kyllä käännettyä. Mutta totta kai Saana otti vähän erästä lyöntiin. Jessica löi takapainosta asennosta Vibora, tuli viivan taakse alaskin vielä sieltä. Niin aika harva käyttää tuollaista lyöntivalintaa. Tällä kertaa pääsi yllättää. 0-30. Siitä jää muista Kuopion viikonlopusta. Upea mustelma reidessä siellä. Ja tasan 30. Nyt on ollut vähän nopeampia palloja. Mutta ei ole ekasta erästä oikein mikään muuttunut. Samanlaisella taktikalla molemmat jatkaa. Että luottaa siihen omaan taktikan, minkä ennen pelialkua on luoneet. Joo. Nyt lähdettiin haastamaan Jessicaa rohkeasti ja... Pitää olla varma, että pääsee itse painamaan se ykkösvalojen verkkoon alapuolelle. Se lähti Jessicaa vastaan hyökkää muuten ja noutaja tulos. Oi vitsi, oli kyllä taitava. No nyt on pari murtapalloa, 30-40. Haettiinko stopparia? Nyt on 4-6 stopparit. Ja kultainen pinna. Minetti ottaa syötön vasta. Oi. Katos siellä. Sen takia ei uskaltanut lyödä ja harmittava virhe. 3-1 tilanne ja Jessica Prys syöttää. Siellä tultiin nyt aggressiivisemmin vastaansa.
Loistava mitta taas. Taas linja saatiin hyvin käännetty. Saartinen vähän tuli siihen vastaan, niin heti Minetti huomasi sen ja rokotti tuollaisella hidastetulla. Ei, mutta ei, taas, ei todellakaan helppo lyönti. Ja pienen marginaali, ei ollut taas montaa senttiä siinä. Siinä on ihan huono tuuri. Joo, se osui vissiin vartaloa ennen. Joo. 30-15. Neljä kautta seitsemän. Kyllä siinä niin kuin Saarteinen teki upean puolustusduuni. Kyllä. Ansaitsi pisteen. Tasan 30. Se oli vähän holtiton, karkas pitkäksi siinä Minetillä ja nyt on pari murtopalloa. Erittäin iso piste luvassa. Kyllä niin se viime erässäkin oli, jos tuli murto, niin heti murrittiin takaisin. Kyllä. Kultaseen pinnaan päästi. Sieltä tuli sitten Saarteisella virhe. Niin ei uskota, että Lillellä on vielä ihan ohjata loppuun asti päässä vasurin kierre vaikuttaa taas siihen. Todella iso pinna nyt. Tämä olisi Saarteisen ja Sillanpään vietä. Siepähän tuurikin mukana, mutta kaikki lasketaan hei. No joo, se piti jo ekasta naulata, mutta tuli verkkonauhan kautta ja sai vielä joo mahdollisuuden. 4-1. Saatiin muuten tilastojakin ekasta erästä. Oli itse Marttilan Jessekalla oli aika paljon enemmän helppoa virheitä kuin Ellalla ja Saanalla, mutta voittolyöntejä oli myös siis yli tuplaten enemmän. Joo, sitä varmaan suomeksi sanottu tarkoitti sitä, että he siinä hyökkäsivät enemmän ja otti riskejä. Kyllä. Ja sitten varsinkin nämä, että jos saatiin niinku painostettua vastustajan virheeseen, niin et selkeästi aktiivisin puoli tilastojen mukaan oli erässä Marttiina ja Jesse. Loppukohtihan se korostui sitten vielä. Ja sama se on tässä erässäkin kyllä ollut. Et Saanalla oli itse asiassa kaksi helppoa virhettä ekaa erää, mutta näkee, että Saanalla selkeästi varmaan vähiten löikin ekaa erää aikana siinä. Niin. Kyllä, kyllä. Joo, ja samaan pelikirjan mukaan mennään. Et nyt pitäisi kyllä Ella ja Saana jotain keksiä tuohon. Kyllä. Et miten saadaan Saana enemmän peliin mukaan ilman, että Jessica pääsee painamaan sitä palloa liikaa sinne Saana jalkoihin. Niin, ja miten päästään verkolle myös kyllä enemmän. Taas mennään siihen. No niin. Siinä annettiin sille pallo vähän vauhtia siihen. Siinä on yksi ratkaisu. Kyllä. Totta kai nyt jotain, heillekin varmaan on kuitenkin uusi tilanne, että ollaan niin erää breikki tappio, niin jotain pitää muuttaa. Joo, ehkä jos pitäisi olla pikkusen aggressiivisempi. Jotain, siis riskiä siis vähän, tullaan verkolle vastaan. Just näin. Joo, kyllä se pitää nyt saada Minetti ja Trys mukavuusalueelta pois ja painettavaa lisää. Niin, että joutuu ansaitsemaan jokaisen pisteen. Oh,
hyvä jättö oli. 40-0. Nyt näyttäisi tämä game tulevan helpolla. Oi, oi, oi. Sentti sinne, sentti tänne taas. Joo, se oli hiukan leveä. Jessica rohkeasti käyttää noita sivulaseja. Oi, kyllä, kyllä. Mutta nyt oli ensimmäinen virhe vasta. Nyt uskallettiin kuitenkin Ella Saana, niin ehkä oli heiltä kaikkein aggressiivisin game, mikä on ollut tässä. Joo, ja toivottavasti jatkaa samaa myös tässä. Mutta nyt nähdään, että miten he pyrkii saamaan verkko haltuun tästä puolustustilanteesta. Loistavaa lyönti. Kyllä Minetti pelasi sen niin hyvin, ettei siinä. Nyt tässä Ella oli viivan päältä, löi kovempaa. Martina pääsi blokkaan jalkojen, pääsi tulee eteenpäin. Niin se yksi lyönti pystyy muuttaa pisteen kulua aika nopeasti. 15-0. Hienosti. Loistava jalko oli kyllä. Oli. Siinä oli. Martina yritti hämätä vähän vettä korvasta, mutta hämäsi vain itsensä ehkä eniten siinä. Kyllä, 15-15. Loistava mitta. Joo, kun se osui niin lähellä tuota takalasia, niin sieltä ei enää tule sitä korkeata pomppua. Lättinä pääsee painaa, kuitenkin se antaa aika kovan pompun eteenpäin, niin ei sitä puolustava pelaaja pysty ihmeet tekemään, kun laittamaan pallon vaan takaisin, jos osuu siihen. 30-15. Siellä Minetillä nyt tuli vähän helpompi virhe ja tasan 30. Ikävä pomppu ritilästä, mutta. No jo ikäviä, kun sä joudut toivomaan vaan, että niin, tulisi kyllä. Se hyvä pomppu. Ja sit kun se on niin kova voima, niin sä et oikeesti ehdi juurikaan reagoimaan, kyllä. Vaan arvaamaan vaan tyyliin käytännössä, mihin se menee. 40-30. Jälleen loistava kerran. Loistava kääntö. No on kyllä. Häkki antaa. Välillä ottaa myös. Ne on niin pienen marginaalin lyöntejä kyllä. Kyllä. Minetti rohkeasti vetää siihen sivuhäkkiin. Tällä kertaa se ei ollut leveä vaan. Siellä on ehkä miesten pronssipelikin päättynyt. Jos oikein ymmärrän, niin siellä on solidit Varis Manner ottanut kolmannen erään 6-2. Siellä näkee meidän finaalipojatkin päässyt jo pyörä ääreen. Joo, siellä hymyssä sui Siovali ja Hyrkkönen painaa polkupyörän kanssa. Kaikki muut onkin jo täällä meidän kanssa samalla kentällä, mutta Argentiinan ihme, en tiedä missä hän on. Hän on sen verran nuorempi, niin hän ei tarvii niin pitkiä lämmittelyitä. Mutta nyt se on gamein päässä otteluvoitto. Löytyykö vielä uusi vaihde? Siinä vähän yritettiin uutta vaihdetta edellisen puolen vaihon jälkeen. Mut jos tällä tavalla jatkuu, niin tämä menee 6-2 tai 6-3. Jotain tässä pitäisi pyrkiä nyt muuttaa. Katsotaan. Mm.
onko ruudut vai? Mä mietin, että no tähän syötössä, ne meneekö ne tennismäisesti tämän game todennäköisesti. Niin toi ihan esimerkiksi, mutta tätähän he on harjoitellutkin aikaisemmin tuota. Joo, se oli niinku viime kauden lopussa pelasi käytännössä joka syöttövuoron näin. Ai, sä laitat sen sinne. Se oli kyllä aika make. Siinä pikkusen pääsi korkealle, mutta ei toi edelleenkään niin helppo löyntiä, mitä se näyttää. Hieno lyöti siinä. Kyllä. Tää näyttää toimivan, kun Sarteen ei ollut peruudussa, niin molemmat pinnat on hoitaneet. Mut jotain piti yrittää. Onko he pelannut koskaan niin päin, että Ella olisi ollut A-ruudussa? Niin kuin ihan koko matsi. En usko, että on pelannut silleen. Sitten lipsahti. Sitten ollaan ottelupallon ääressä. Onko näin? 15.40. Kolme matsipalloa. Se oli siinä. Se on nyt Martina Minetti päässyt kokemaan nyt sen, mistä hän on haaveillut nyt viimeisen puolitoista vuotta. Ja myös Ilkka Falin onnittelut oikeasta tulosveikkauksesta. Sekin on varmaan ekaa kertaa se studion uralla tapahtunut. No se on totta, se on tulos ei mennyt oikein, mutta... No mutta tämä on sinulle ihan joku lottovoitto, että menee oikein tämä. Tää on enemmän kuin mä olisin ikinä voinut odottaa. Ja nyt sit Portugaliksi, voittopuhe siihen. Kiitos Ilkka. No mä en voittanut mitään, mä en pidä. Stage is yours, Ilkka. Täällä meillä on onnelliset voittajat paikalla. Martina Minetti ja Jessica Bryste. Tää oli niin upea voitto ja sä oot haaveillut puolitoista vuotta. Halunnut saada heidän päänahan ja nyt se tuli sieltä. Miltä se nyt tuntuu? Hyvältähän se tuntuu. Mä yritän Portugaliksi kysyä. Ei Portugalia. Okei, käännässä. Miltä se tuntui? Ensimmäinen Finnish Padel Tour ja heti voitto ja tämmöinen yleisö. Miltä tuntuu olla täällä Suomessa ja miltä tämmöinen voitto maistuu? Están preguntando cómo te sientes en este torneo, de estar en Finlandia y jugar este torneo de Finnish Padel Tour. ¿Cómo te sientes? La verdad y ganar. Vale, la verdad es una nueva experiencia venir aquí porque es la primera vez. Y la verdad la gente es muy amable, aunque mucho no entiendo el idioma, pero bueno, súper bien Martina, felicitaciones por el torneo y contenta por haber ganado también. Okei, käännös. Ensimmäistä kertaa Suomessa, on tykännyt tosi paljon, sanoa, että on viihtynyt täällä ja ihmiset on tosi mukavia ja on löytynyt yllättävän paljon espanjaa puhuvia ihmisiä täältä, että on viihtynyt ja onnitteli minua ja häntä itseä tietenkin voitosta ja että on tyytyväinen siihen ja oli viihtynyt hyvin. No mitä vielä, kun tämä teidän yhteistyö jatkuu, oletteko te siitä puhuneet? Ei olla niin pitkälle päästy. Okei, no toivottavasti. Varmasti. Mä luulen, että Ella ja Saanakin haluaa revanssin ja tämä on mahtavaa, että nyt on tullut niin sanotusti pari, joka on heidätkin voittanut, niin mä uskon, että se myös heitä motivoi niin kuin jatkossa, että vielä treenaa enemmän ja hienoa oli saada Ella tänne takaisin äitiyslomalta. Menkää nauttii voitosta ja menkää upea matsi teiltä. Me niin kuin sanottiin eka erässä, että tämä oli parasta peliä. Sehän olisi voinut mennä miten vaan. Teillä oli molemmilla eräpalloja ja siis uskomaton taistelu. Kiitos tästä viihteestä ja menkää nauttii voitosta. Kiitos. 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 No niin, vedä sinä kasaan toi. No niin, ei siis kaksi erää ihan loistava peliä, mutta tuossa näkyy toisessa erässä. Se pääsi painostamaan vaan enemmän. Ei ollut aseita tuossa toisessa erässä. No niin, lähtökohtaisesti 75 pinnaa olet siinä puolustavassa roolissa. Ja ei, paremmin voitti tänään. Joo, ei mulla nähty ennen, että he olisi ollut niin kuin noin paljon niin takakentällä. No. Ja nyt ne joutui sinne. Ja... Et jännä on sitten, jos Jessica tulee toisen kerran pelaamaan. Mutta toivottavasti tuleekin, että miten sitten seuraavalla kerralla lähtevät pelaamaan. Kun kuitenkin aika selkeä taktiikka nyt heillä oli, että miten sä rupesit peliä rummuttaa. Ja mitä varsinkin Marttina eduksessa aika paljon toiseen erään rupesi kääntää sitten siihen Saanalle linjaa ylhäältä. Kyllä, kyllä. No nyt Marttina on kokenut sen kerran, niin ei se enää ole sitten niin iso tämmöinen henkinen. No, mutta kyllä se voittaminen on aina keskellä mukavampi kuin häviäminen. Joo, ja se on ihan varma, että Ella ei ole nyt ehtinyt treenaamaan vielä niin paljon, että varmaan seuraava turnaus kun tulee, niin ollaan taas... No ei Ella huonoa peliä pelannut ei, tässä. Ei, en mä sitä tarkoita. Enemmän oli niinku vastustaa hyvyyttä kuin mitä niinku Ella on saanut huonota tässä näin.
tämän takia sut on tänne tuotu tänne studioon. Se oli juuri näin. Niin. Siellä on nyt palkintojen jako. Mutta pakko kyllä kehoittaa ihan järjestäjääkin, että Pane Savo on kyllä hoitanut tämän esimerkillisesti. Et ei ole ollut missään mitään moitteita. Että, ja varsinkin täällä Savon sydämessä, kun saa olla, niin kyllähän täällä mielellään käypi. Niin, Savonlinnan poikakin nauttii. No kyllä, Kuopiohan nyt on niin lähellä Savonlinnaa tässä kuitenkin, niin kaikki puhuu niin kuin miehiä ja myöjä työ, niin hän kuin kotona olisi. No kyllä, sen näkee, että sä nautit täällä kanssa. Siellä on jo Saska Huttusen ilon tanssiliikkeetkin on valittu valmiiksi, että nämä on nähty monta kertaa aikaisemmin. Onko hän niin kuin näistä neljästä seuraavasta pelasta, tai ei me tiedä argentinlaista, mutta se parkettien partaveitsi sitten myöskin. No ehkä silloin entisessä elämässä oli. Mä kuulun, että heillä on yksi treenimuoto, niin ne tanssii siellä aika paljon. No tää on ehkä urbaani legendaa tuota. Tämä keksin kyllä itse. Mä katsoin, että meneekö läpi sulle. No ei mene noin helpolla läpi tuota. Noin, mutta ei mitään. Onnettelut Marttilalle Jessikalle siinä tuota. Marttila ei vielä hymyilytä niin paljon, mutta ehkä myöhemmin sitä hymyilyttää tuota. Siinä tosiaan 1000 euroa tuli voittajille ja tällä kertaa ei vielä VPT-paikkaa. Mielenkiintoinen, että miten Marttila asettunut tähän VPT-kuvioon sitten kuitenkin. Että kyllä tämä aika kova statementtihan on tässä. Että the first 7 seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra Formentor e-hybrid.